Aloitetaan elvytys. Aloitetaan potilaalle lisähappi. Me menetetään potilas. Ei! Älä luovuta nyt! Sulla on vielä koko elämä edessä! Syke laskee. Riku, Niin pahoillani, mä en pystynyt tähän. mitä sä teet? Kaikki on hyvin. Riku! Kulje kohti valoa. Siellä on sun kaikki ystävät. Riku! Taas tää meni tähän. Sori. Tää on jotenkin hitsin realistinen tää simulaatio. Väli tuntuu, kun tää nokke olisi elossa. Ymmärrän kyllä, Riku. Laurealla on viimeisen päälle puitteet. Aito sairaalaympäristö valmistaa sinut tositilanteisiin. Ei ihme, että se vähän hämmentää. Niin. Sä ymmärrät mua. Mutta silti, Riku, sinun pitää skarpata. Jos et, minä tiedän missä sinä asut. No, vähän mustaa huumoria. Kato, mä voin puhua ton nuken kautta täältä näin. Riku, se on vaan nukke. Aloitetaan alusta. Hae sairaanhoitaja-opintoihin yhteishaussa. Lisätietoja osoitteessa laurea.fi.